Ottelun jälkeisessä lehdistötilaisuudessa pelinjohtajat aloitetaan vierasjoukkueen Mikko Korhosen kanssa. Ei ihan sisäpeli auennut teillä tänään, mutta kerro vähän omia ajatuksia. Sisäpeli ei auennut missään vaiheessa ja sitä kautta pelistä tuli hankala, että sanotaan pelin alkuun ja ylipäänsäkin se ajatus, miten lähdetään tänään sisäpeliä purkamaan ja sitä kautta saamaan semmoista hallinnan tunnetta ja vapautuneisuutta siihen, niin oli niin kuin ajatuksen tasolla kaikki kunnossa, mutta se itse tärkeili suorittaminen niin oli tänään se niin kuin mikä oli kaukana, että ei ollut kyllä suoraan sanottuna montaa edes niin kuin semmoista läheltä hyvää edes osumaa, että sitä kautta hankala peli, mutta mikä taas sitten oli hyvä ja parempaa ehkä aikaisempaan, että kun sisäpelissä onnistumis kiersi, niin se yritettiin niin kuin siinä pelin langalla niin kuin pysyä ulkona niin kuin jokaisesta onnistumisesta ja pitää sitä pelitunnetta ja fiilistä yllä, että täällä tullaan kyllä vielä, mutta varsinkin tietysti jäi harmittamaan toisen jakson aloitus ensimmäisen kerran niin kuin kaksi parasta kärki eteen ja poissa, niin sitten se läpilyönti siihen oli kyllä ehdottomasti huonoon paikkaan. Se on kyllä jollain tavalla vielä semmoista opettelua, rohkea pitää ulkona olla, mutta sitten myöskin sitä pelihenkeä vähän tunnistaa, että missä vaiheessa se on parempi, vaikka mies menee kentälle. Se oli ehdottomasti pahan paikkaan tullut läpilyönti, mikä pikkusen sitten antoi kotijoukkueelle kyllä ilmaa ja vauhtia tuohon sisäpeliin. Että hankala peli sisällä, suoritukset jäi kauas, hyvät lyönnit onnistumaan. Suunnitelma oli tänään toteutus onnistunut ja ulkonakin sitten jäi parannettavaa. Teillä on nyt kaksi peliä takana jatkosarjaa, ei vielä pisteitä jatkosarjasta, mutta tietysti tästä lähdetään parantamaan, eikö niin, Joensuu-peliin? Joo, ei urheilussa muuta lääkettä ole kuin jatkaa ja mennä eteenpäin ja usko parempaa, vaikka peli nyt ei hyvää ollut tänään ja ei se ollut hirmo hyvää. Tai me ei lähdäkään sitä tasoa, mihin voi olla tyytyväinen myöskään tuossa keskiviikon avauksessa, mutta eteenpäin pitää mennä, muuta lääkettä ei usko pitää ja niin luottaa edelleen siihen, että potentiaali on ja se kaivetaan ulos. Ilmapiiri pitää ja mieli pitää virkeänä. Hyvä, kiitoksia. Sitten kotijoukkueen Jani Komulainen. Mansi oli vähän niin kuin niskan päällä koko peli ja aika hallitsevan näköinen peli ja hyvän näköinen peli. No me pelattiin kyllä sellainen tasapainoinen hyvä ottelu sekä ulkona että sisällä, että hyvä joukkue vastassa ja sinne pitää niin kuin ikään kuin sekä ulkona että sisällä onnistua ja vastustaja lähti siinä kovien kautta rakentamaan peliä auki alkuun ja kyllä tietysti tuo Severi Tikkakosken nimi taas pitää mainita, että kyllä on hienosti vastustajan lyöntien kartalla niin sanotusti minne he lyövät, että pelasi taas hieno ulkopeli ja siinä oli sitten yksi avain siihen, mutta kokonaisuutena on tasapainoinen peli ja saatiin koko ajan yhtä vuoroparia lukuun ottamatta saatiin tilannetta ja päästiin niin yrittämään kotiutusta ja se ei ole ikinä helppoa, niin riittävän määrän juoksua tuo 9, niin pitää olla kyllä tosi tyytyväinen siihen. Aika paljon näytti siltä, että otettiin edestä ja lennolla juoksuja. Oliko se erityinen taktiikka tälle päivälle ottaa haastolyönneille? No kyllä se oli. Se varmasti näkyy tuossa noin, että lähdettiin sitä edestä ja nähtiin, että siinä on hyvät paikat ottaa ja sitten tuli tulosta, että näin siinä kävi nyt. Teille oli nyt vasta jatkosarjan ensimmäinen peli, mutta ylihuomenna Kiteelle. Taas on pitkä matka edessä, millä ajatuksin Kiteelle? No tämä on jotenkin aika hienokin hetki, että ei tarvitse hirveästi enää harjoitella tässä kohti tai ei pysty harjoittelemaan asioita. Ne asiat, mitä on treenattu, niitä voidaan tuoda tuonne peliin ja sitten vähän viilata enää. Ja kyllä mieluummin pelaa, kun harjoittelee, niin sanotusti toki pelaaja, että on kyllä tosi kiva lähteä Kiteelle ja sillä tavalla meillä siitä jatkuu vielä reissu pari päivää. Ollaan sitten siellä Pohjois-Karjalassa, ne jatkuu vielä Joensuuhun, niin siinä on hieno seuraava tupla ottelu, mihinkä on tämmöisen esityksen jälkeen oikein hyvä valmistautua ja sinne lähteä. Hyvä, kiitoksia ja tsemppiä molemmille seuraaviin peleihin. Kiitos.